No niin, me ollaan lähdössä tonne Lappiin Kullanhuuhdonnan SM-kisoihin Tankavaaraan. Tämä vlogi kertoo siitä matkasta, kun mennään sinne ja katsotaan mitä tästä taas tulee. Mutta yksi asia on varmaa ja se on se, että tällä reissulla Tappikoosta tulee Lappikoo. Reittihän meillä menee silleen, että me mennään ensin käymään Haaparannassa, käymään siellä kaupassa, ostamassa vähän tykötarpeita tonne kylmälaukkuun, eli mennään sinne, otetaan sieltä makkaraa, pekonia, mitä kaikkea nyt sattuu löytänkään. Sitten käydään nopeasti Ikeassa lihapullilla, koska nyt Haaparannassa ollaan ja täältähän ei voi siis poistua ennen kuin lihapullat on syöty. Sitten siitä jatketaan matkaa Rovaniemelle, missä me siis pysähyttää, ladataan auto ihan hetken aikaa, voidaan käydä vaikka vessassa ja sen semmoista. Siitä jatketaan sitten Sodankylään, jos on toinen latauspysähdys, jota siis normaalisti ei tarvis, mutta koska me tarvitaan kuitenkin virtaa varmaan siellä paikan päällä, niin sitten pysähytään siellä hetken aikaa ja sitten jatketaan siitä sitten tonne Tankavaaraan. Joo, se alkaisi ensimmäinen päivä olleen takana päin. Tässä pystytty leiriä ja otettu iisiä sen jälkeen. Ja aika hyvä puuki, täällä on teltta paikallaan ja pikkuhiljaa tässä nukkumaan menossa. Eikä tän ihmeempää, katsotaan sitten vähän huomenna, että mitä täällä paikan päällä oikein tapahtuu. Ei kai siinä sen ihmeempää muuta kuin, että kiitos ja öitä. Eka yö takana ja tänään alkaa sitten kisat. En muista ihan tarkkaan, että mitä lajeja on ensimmäisenä, mutta joka tapauksessa meillä on siis, mä todennäköisesti en kisaile, mutta vaimo ja lapset sitten kyllä. Mä en kisaile sen takia, että mulla on jo Suomen mestaruus. Ei vaan on. Vaimohan on siis maailmanmestari ja Euroopan mestari ja Suomen mestari ja mä oon vaan Suomen mestari omassa sarjassani ollut aikoinaan, eli aloittelijoissa. Mutta en ajatellut tänä vuonna ehkä kisata kuitenkaan, koska en ole vaskoolia pitänyt kädessä varmaan yli 10 vuoteen. Mutta käydään katsomaan kuitenkin, että miltä se homma näyttää. Hyvin nukuttu yö takana. Teltta saatiin tosiaan eilen laitettua ja siis yllättävän hyvin meni, vaikka ei tämmöistä telttaa aikaisemmin kasannutkaan. Eli tässä on siis aula ja 2 makkaria molemmissa päässä. Tämmönen aivan valtava teltta, niin ei ole tämmöistä kyllä itsellä mitään kokemusta, että aina semmosia pieniä kupolitelttoja vaan kasannut, niin meni siihen näihin kyllä yllättävän hyvin. Ja olihan täällä hyvä nukkua, täällä on molemmilla niin kuin puolella tosiaan ne omat makkarit, niin saa vähän myös omaa tilaa. Lapset on toisella puolella ja sitten me ollaan täällä toisella puolella. Joo, täällä on tosiaan tämmönen ihan oikea kultakylä. Tankavaara. Ja täällä on aivan mielettömän siistit meiningit. Niinku nämä tilukset. Niinku tuli jonnekin vanhoille kultamaille. On kävelemässä tässä kohti kisapaikkaa. Kävelen ensin tän niin sanotun kultakylän läpi, jossa meillä on baaria ja vähän myymälää ja sen semmoista. Täällä nyt ei ihan kaikki paikat ole vielä valmiina, mutta pikkuhiljaa.
Marius Rang från Norge hittade 3 stycken. Tän muuten täytyy olla sitten maailman pohjoisin pata S. Saanko mä syödä sen? Parasta jatkaa seuraavalle kierrokselle. Elimination heat in the men's category. Resultat från första herrarnas försök. 15. No niin, se alkaisi olla viimeistä iltaa täällä Tankavaarassa ja huomenna vielä lapset, miesten ja naisten finaalit ja aloittelijat ja sen semmoset ja palkintojen jako, mutta mähän en nyt tällä kertaa tosiaan noihin kisoihin osallistu, mutta vaimo ja lapset on sitten kisailemassa, niin ne heitä sitten vielä huomenna jännitetään ja sitten sen palkintojen jakoa ja olikohan se niin, että se palkintojen jako on 3 ja sen jälkeen me päästään täältä lähteen kotiin päin, mutta tulee huomista aika pitkä päivä kuitenkin, koska niin myöhäiseen päästään täältä lähteen ja meillä tuossa ajomatkassa kuitenkin Ouluun kestää aika kauan ja näin. Tässä takana on muuten palkintopallit tuossa, jos näette, niin tuossa aikanaan itsekin olen korkeammalla pallilla seissyt, juhlinut Suomen mestaruutta silloin yli 10 vuotta sitten, olisiko sitä 12 vuotta nyt aikaa, kun mä oon viimeksi kisannut ja en vielä tehnyt paluuta kisakentille, mutta ensi vuonna täällä on sekä Suomen mestaruus että maailmanmestaruus kilpailu täällä meillä Suomessa, niin todennäköisesti ollaan täällä sitten myös ensi vuonna ja kuka tietää, vaikka meikäläinenkin olisi sitten kisailemassa. Mut joo, tosiaan tässä varmaan heti aamulla aletaan laittaa vähän leiriä sit kondikseen, pakkailee autoa ja sitten on ne viimeiset kisat ja palkintojen jaot ja sen jälkeen lähdetään nokka kohti Oulua. Mutta on ollut kyllä hieno reissu ja jospa tästä tulisi taas tapa. Meillä on tosiaan tommonen yli 10 vuoden tauko, kun ollaan täällä käyty ja aika vähän enää on tuttuja, mutta kyllä täällä nyt edelleen joitakin vanhoja jääriä löytyy.
joo, ei mitään. Kiitos tästä reissusta ja katsotaan miten käy vielä huomenna. Ai niin, ja mähän kävin tosiaan tuossa reenailemaan ja löysin siis kaikki mitä sinne putkeen oli piilotettu, niin kyllä on vielä taito tallella. Leiri sitten pakattu, tuossa se teltta oli, ei ole enää, nyt on auto täynnä tavaraa ja vielä viimeiset kisat. Lapset oli tuossa aamulla, meidän muksut kävi siellä vaskaamassa, hyvin meni ja sitten nyt on vielä naiset ja miehet ja sitten on palkintojen jako ja sitten me päästään vihdoin lähteen täältä. On ollut tosiaan mukavaa, mutta on mukava myös mennä kotiin niin kuin aina reissujen jälkeen, mutta nyt varsinkin kun on tässä pari päivää tehnyt rangialla ja nuotiolla ruokaa, niin mukava päästä tekemään ihan oikeaa kotiruokaa. Saa vielä nähdä, että päästäänkö me tästä lähteen sitten, kun tuo palkintojen jako on mennyt, koska tuo auto tuossa on tällä hetkellä motittanut meidät tänne, mutta jospa tuosta jollain ilveellä saatais pois, jos ei muuta, niin työnnetään ojaan. No niin, kiitos reissusta. Katsotaan, tuleeko näitä videoita enempää. Kiitos ja moi. Lähdin saman tien kohti kauppaa, jotta saadaan tonne vähän täytettä tonne jääkaappiin, kun siellä ei... Oho, hups! Näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt lähti kuva. Kohta lähtee äänikin. Niin kuin olin tässä sanomassa, niin piti lähteä vielä kaupasta siis hakemaan vielä vähän iltapalaa ja aamupalaa, koska jääkaappi on ihan tyhjä kämpillä ja ei siinä sitten sitä mukaan, kun tuolta kaupasta kotiutuu, niin tämä vlogi myös tähän päättyy. Eli kiitoksia reissusta ja hei, mitäs tykkäsitte tästä reissusta ja tästä videosta? Kirjoittakaa please jotakin kommentteihin. Kertokaa vaikka, että ootteko koskaan ennen nähnyt tuommoista kullan huuhdontaa ja mitä haluaisitte vaikka nähdä seuraavassa tämmöisessä videossa, koska mä nyt on näitä näköjään innostunut tekemään. Tää nyt on järjestyksessään toinen tämmönen, niin pitäisikö mun tehdä kolmas? Muista seurata, muista tykätä videosta ja kommentoi mitä tehdään seuraavaksi, eiks niin? Jes, näihin kuviin ja tunnelmiin ei muuta kuin moro!